Mä en itse sano, että mä oon niinku MS-potilas, vaan mä enemmänkin ajattelen silleen, että MS-tauti on yksi mun niinku ominaisuus muiden ominaisuuksien joukossa. Ei sen isompi asia kuin muutkaan asiat mun elämässä. Että jos mun tekee mieli tehdä jotain, niin sit mä teen. Vajaa 9 vuotta sitten keväällä sain ensimmäistä kertaa niin kuin MS-tautiepäilyn. Ensimmäinen tunne oli epäusko. Heti tuli mieleen, että no nyt mä jään pyörätuoliin ja sokeudun ja joudun sänkypotilaaksi lopun iäkseni. Kun oireet alkoi helpottaa, niin kyllä se oli ihan älyttömän iso ilo sit siinä vaiheessa, kun tajusin, että pystyn taas tekemään ihan normaalisti asioita. Kului vajaa 3 vuotta ja sitten palasi samat oireet takaisin ja sain sitten MS-tautidiagnoosin. Mä hyväksyin jo sen niin kuin ensimmäisen pahenemisvaiheen jälkeen, että mulla on MS-tauti hyvin todennäköisesti. Mut ne oireet oli kyllä aika rajut silloin tokalla kerralla. Mikään esine ei esimerkiksi pysynyt kädessä ja se vähän otti siinä koville ja mietin, että jääköhän tää nyt tällaiseksi. Mutta kun se pahenemisvaihe alkoi menee ohi, niin elämä palasi aika hyvin takas uomilleen. Silloin sairauden alkuaikoina oli kyllä semmosia tulevaisuuden pelkoja. Mutta kyllä tässä on nyt mennyt jo niin monta vuotta tämän sairauden kanssa, että en mä enää jaksa niin kun hirveästi pelätä sitä tulevaisuutta. Toisen pahenemisvaiheen aikana menin esimerkiksi naimisiin ja ostin mun ensiasunnon. Et siinä oli kaikenlaista muutakin isompaa ja positiivisempaa samaan aikaan. Kyllä se oli niin voimakas tarve mulle itselle, että päästä niin keskustelemaan niistä asioista, että mä en halunnut niin jäädä yksin. Kun mä olin saanut diagnoosin, niin heti sen jälkeen menin sinne vertaistukitoimintaan. Ehdottomasti on tärkeää hyväksyä kaikenlaiset tunteet, että jos niitä ei käsittele, niin kyllä ne tulee vastaan jossain vaiheessa. Mä oon itse kokenut, että siitä on ehkä ollut sitten kuitenkin niin kuin enemmän positiivista kuin negatiivista mun elämän kannalta siitä, että mä oon sairastunut. Kyllä mulla ainakin tosi voimakkaasti on tullut semmoinen niin kuin elämän ilo elämään mukaan ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Mä oon niin kuin kiitollinen kaikesta, mitä mä pystyn tekemään ja saan tehdä. Kaikista ihmisistä, joita mulla on mun elämässä. MS-tauti on kaikilla erilainen, mutta oman kokemuksen perusteella niin elämä jatkuu ja elämä saa erilaisia niin kuin värejä.